tulossa tässä jaksossa. Esimerkiksi on huomannut, että siellä selkeästi jotkut tietyt koirarodut, eli esimerkkinä vaikka nämä niin voimarodut, eli niin pullotyyppiset rodut selkeästi on sellaisia, että ni, niitä jos on sekarotusiipentuja, siipentuja, niin niitä ei saa ilmoittaa niitä rotuja siinä ilmoituksessa. Ja minä ymmärrän tämän pointin ehkä siinä takana, että niin kun yritetään suitsia jotain pentutehtailua ja siis kaikenlaista tällaista, mutta kun tämäkin minun mielestä on aivan väärä tapa ruveta tekemään sitä. Esimerkkinä se, että kun jos sanot, että sinulla on se karotus ja pentuja ja olet vaan sille oipa ihana, saan pennun ja menen sen kanssa koirapuistoina uupsideisiin, kun se silpuokin siellä nyt kaikki muut koirat, koska en tiedä nyt niin rodun tai niin kuin rotujen taustasta mitään ja sitten jakso alkaa. Elikkä, tervepä terve, minä olen siis Kodersin Miikka, ja tällä kertaa meillä on täällä takaisin mukana myös yleisösuosikki, ja ihan vain sen takia tänne nyt palannut, Kodersi Oona. Hello. Moi Oona. Terve. Oot lähtenyt. Oon. Mä pääsin perille. Siinä on aina hyvä tilanne, ja nyt olisi heti sitten onko tämä nyt sitten jo melkein onamaiseen tapaa, että melkein räntinkin paikkaa, mm. ajatuksia on. Ehkä paras, miten tätä yritettiin nyt tuossa ennen kuvaamisen alkamista vähän kehystä, että puhuttaisiin vähän niin kuin palvelumuotoilun tärkeydestä ja asiakaskokemuksen tärkeydestä. Eli periaatteessa vähän niin kuin sitäkin ajatusta, että voitte sitten omankin yritystoimintaan tai muuhun miettiä, että vaikka teillä on olevina joku juttu sille, että hei, tämä on meille hirmu hyvä ja selkeä, niin se saattaa silti olla loppukäyttäjälle, eli teidän asiakkaalle ihan huono juttu. Käyttäisi vahvempiakin sanoja, mutta kun ei nykyään YouTubessa saa ensimmäisen minuutin aikana. Osaatko, Oona, nyt kertoa sitten lisää, koska sinulla taisi olla jotain mm. ihan konkreettisiakin juttuja, niin mikä siellä palvelumuotoilussa vatuuttaa? Tämä aihe lähti Iidalta ja... Harmi, että Iida nyt ei istu tässä meidän kanssamme tästä haastelemassa, mutta ää, tämä siis ehkä yleisesti ottaen nyt, että ei kohdisteta tätä tiettyyn, tiettyyn yritykseen tai palveluun tai mikä se nyt on, onkaan oikea termi, mutta siis tämä, että niin kuin miten vaikeaa on oikeasti tehdä kauppaa periaatteessa netissä tai jos tähän nyt, voiko jo sanoa, mutta niin kuin esimerkiksi Facebook-tori, että siellä on ne asiat ja melkoiset sudenkuopat onkin, mikä niin kuin tekee siitä hommasta melko hankalaa. Ja jos siihen nyt voi tarkemmin heti alkuun sanoa, että just se, että Facebookilla on ehkä ne algoritmit ja torilla ei ole algoritmeja, mutta ne niin kuin yrittää vähän niin kuin itse olla siinä se all että siinä ilmoitusten ja tuota ilmoituksia lukevien välissä. Ja mistä tästä nyt lähtee niin kuin esimerkkejä taas? No ihan mikä vaan kuule kumpuua, niin lähettää niin. siitä. Eiköhän se sillä tulee. Ja mainittakoon, että tämä periaatteessa liittyy vähän samaan asiaan, kun aika monikin on nostanut sitä esille, että mitä on tapahtunut Googlelle, kun nykyään tuntuu, että Googlesta enää mennä löytää sitä tietoa, mitä ehtii. Mm. Se on vähän tätä samaa niin algoritmiikka puolta, että mikä on sitten esim. tässä nyt nimetyssä tori-esimerkissä tuntuu, että siellä ei ole hirveämmin algoritmia, mutta sitten jotkut ihmiset yrittää leikkiä vähän niin kuin semmoista mm. algoritmia. Yrittää olla suodattuminen siinä välissä. Mut ehkä jos sanoo, että olisipa sellainen alusta, missä olisi tota, tällainen tori kirppis, tällainen niin kuin yksityishenkilöltä yksityishenkilölle tällainen palvelu, missä voisit myydä tavaraa, voisit ehtiä tavaraa, tehdä myyntiilmoituksia, siis tämä basic paketti, mutta että se olisi vahvalla tunnistautumisella, siinä olisi myyjän arviointi, siinä voisi vaikka maksaa suoraan siinä palvelussa, ja jotenkin tällainen niin kuin maalaisjärkinen setti. Että kun tällä hetkellä esimerkiksi jos miettii, että haluaisin myydä vaikka koiran jonkun valjaan Facebookissa, niin Facebook on sille okei, okay, no ensinnäkin sanoit, että koira, se on aika paha homma, koska meidän alustalla ei myydä, myydä koiria, koska me niin paljon välitämme koirista. Ja sitten sä saat siitä sellaisen, jonkun tällaisen ilmoituspännin, että siinä vaan tulee tällainen, että ilmoitusta ei hyväksytty, koska yritit myydä koiria tai tehdä niille jotakin vielä pahempaa. Ja oot sitten, että okei, okay. Ja sitten ilmoitat vaan, että okei, no myydään nämä valjat. Ja sitten seuraavaksi niin tuota, ehdotetaan, että minne kaikkiin paikkoihin sä haluat se ilmoittaa. Ja ilmoitat sen moneen paikkaan, jonka jälkeen sä et itse enää löydä sitä ilmoitusta koskaan. Koska sinulla ei ole mitään paikkaa, mistä siellä vaan näkisit, että sä oot julkaissut tämän ilmoituksen näihin ryhmiin. Koska se jokaiseen niihin ryhmään on oma ilmoituksensa, että se on se, mikä vaan hävisi sinne jonnekin. Ja sitten jos siellä haluat ehtiä koiranvalijat Facebookin marketplaceissa, et siellä löyvä sitä, koska Facebookin haku ei toimi, niin että jos haet jotakin ihan mitä tahansa, niin se hakutulos ei ole sitä, mitä siellä etit, koska miksipä näin. Ja sitten tuota, justiinsa torin puolella ehkä tämä, että esimerkiksi on huomannut, että siellä selkeästi jotkut tietyt koirarodut, eli Esimerkkinä vaikka niin kuin nämä niin voimarodut, eli niin kuin pull rodut selkeästi on sellaisia, että ni, niitä, jos on sekaratusipentuja, jotakin tällaisia, niin niitä ei saa ilmoittaa, niitä rotuja siinä ilmoituksessa. Ja minä ymmärrän tämän pointin ehkä siinä takana, että niin yritetään suitsia jotain pentutehtailua ja siis kaikenlaista tällaista, mutta kun tämäkin minun mielestä on aivan väärä tapa ruveta tekemään sitä. Ja esimerkkinä se, että kun jos sanot, että sulla on sekarotus ja pentuja, ja ot sille oipa ihana, saan pennun ja menen sen kanssa koirapuistoon ja Oops, day, kun se silpuokin siellä nyt kaikki muut koirat, koska en tiennyt niin rodun tai niin rotujen taustasta mitään. Ja siis joo, kyllähän nämä voi niin kysyä siltä myyjältä, mutta kun taas lähdetään miettimään sitä yleistä kuvaa siitä, että niin kuin, jos joku ei ilmoita sitä, niin rupeako sitä välttämättä kaikki kyselemään. Hmm. Ja sama, että niin kun on tämä nyt uusi koirarekisteri astunut voimaan ensimmäinen ensimmäistä 2023. Tai no, eihän se nyt ole siis julkaistu, mutta Tori silti vaatii, että se kirjoitat sinne sen litanian siitä, että mikä se homma sen kanssa on. Ehkä siellä nyt ihmisillä lukee just jotakin, että rekisteröidään sitten sinne tuota, koirarekisteriin, kun se avataan silleen miten mielivaltainen homma tämäkin on. Siis tavallaan jotenkin, että miten minä nyt tästä niin tans, lähden tätä aihetta jatkamaan ilman tätä niin vain vapaisuutta. Antaa vaan paisua, niin. kun sehän on se olennaan, mitä siitä lähtee. <lip redan> <t Freundin> Koska tämäkin on, ehkä jos otan tämmöistä niin koodaritulokulmaa vaikka itse tähän nyt, niin kuin no, onpa outo lause, koodarihan se olet sinäkin, hmm. mutta ä, just niin kuin siis sitä, että kun tuo on itsellekin on ollut hämmentävää, ja se on ollut ehkä semmoinen, että sitä ei itsekään lähtenyt miettimään, että miksi ei ole tuommoista niin kuin, ns. Niin kuin turvallista kauppapaikkaa. paikkaa, että hmm. onko se jotenkin siitä vaan kiinni, että siitä on vaikea tehdä niin kuin, Voisiko olla niin kuin tuottava? Se, no just se, että onko se niin kuin se tuottavuus vai nimenomaan niin kuin vaan se, että edes se, että se pyörittäisi itsensä, hmm. tässä on itselläkin tullut se mieleen, että kyllähän tuossa äkkiä olisi kuitenkin jollekin... No vaikka nyt mietitään sellainen, että, Oke, että tuossa on kauppapaikka ja eli, että siinä olisi vahva tunnistautuminen, siellä pystyisi jättämään ilmoituksia, siellä näkisit jostakin kaikki ne sinun omat ilmoitukset. Jollakin Just... järkevällä tavalla alueittain tai... Hmm. Että, että sinulla joku tapa, millä voit katsoa, mitä ilmoituksia olet laittanut ja minne, hmm. että, että tekisit tämmöisen. Ja just, että vahvalla tunnistautumisella ainoastaan saat tehdä tilin. Ja sitten se, että sun on mahdollista siellä selata ja hakea asioita, joita niin näkisin, että mitä sinne ilmoitetaan, niin siinä on aika paljon jo filtteröitys pois sillä vahvalla tunnistautumisella, että kun sä oot siellä niin todella, ei niin vaan se, omalla nimellä, vaan sinä olet niin sinuna, niin että se niin voidaan periaatteessa, jos oikein niin osoitteen tarkkuudella tietää, niin että tuolla tämä ihminen niin kuin on ilmoittanut asuvansa Suomen valtiolle, mm -hmm. koska vahva tunnistautuminen. Ja sitten just sitä, että tietäisi, niin kuka siellä on, ja pystyisi hakemaan, pystyisi ostamaan, Maksamaa. pystyisi maksamaan. Mm -hmm. Ja just vielä se maksu, se on ehkä ainoa, että, jo, että se maksuun pitäisi tehdä käsityötä sen kauppapaikan, koska vaan y-tunnukselliset tahot keskenään voi siirtää rahaa tililtä tilille, mutta yksityishenkilöltä yksityishenkilöille ei voi siirtää automatisoidusti. Siinä tulee rahanpesulaki vastaan. Mm. Mutta se olisi kuitenkin tehtävissä, mm. että, että se maksetaan vähän sillä alustalla ja alusta tililtä. Mm. Toisaalta, vaikka sitä pitäisi tehdä käsin, niin siinä tavallaan pysyisi se tietynlainen ehkä valvonta mukana, jos siitä pitää. Mm. Ja sitten niin miettiä, että okei, siinä olisi tommonen, Ja koirakin jo sanoi, että joo. Mikki ei sitä kuulu, joten nyt me kuulostaa vain hullulta. Ja sitten, no just, että periaatteessa tuossa olisi niinku se putki. Ja sitten just sillä, että jos miettii niinku startup-näkökulmasta, ja minä nyt en tiedä tietysti, että me nyt ollaan täällä niinku Pohjois-Karjalan peräkylissä, että meillä ne on vähän niinku muuta toista, mutta niinku tuokin, että tuommoisen alustan toteuttamisessa niin, että puhutaan enemmän, että se alustan tekninen toteuttaminen on niin ykköskymppitonneja. Jos pitäisi ihan lonkalta heittää että siihen ehkä vähän brändiä ja ottaa ja noin perusominaisuudet, niin se 30 000 euron luokkaa alvit päälle. Niin just silleen, että alustalle, mille jos vaan keksisi sen, että miten se sitten toimii, kun se siihen olisi kuitenkin mahdollista tämä kaikki, niin että onko se niin kuin nimenomaan, että maksaako se kuitenkin per vai onko se vaan proviisio siitä myyntisummasta. Varmaan proviikkapohjainen mm. olisi järkevin ja helpoin myös myyjälle ja ostajalle että tuommoisen tekisi, niin mainittakoon toki sitten tiedoksi ihmisille, että jos on tämmöinen alusta mietityttänyt, että haluaisi ruveta pyörittämään, niin se ei edes ole niin älyttömän iso töinen suhteessa moneen tämmöisen mm. alustatalouden asiaan rakentaa. Me varmasti ja... tehtäisiin itsekin, mutta me ei olla niin kuin yrityksenä se, joka niin kuin ollaan tori... Yritys, niin just se, että kun niin. meidän intressi on koodata, niin. me mielellään tehdään tämmöinen, mutta kun meitä ei kiinnosta niin ottaa, että palkata henkilökuntaa asiakaspalvelemaan mm. ja pyörittämään jotain palvelua. Käytettäisiin toki itse. Käytettäisiin itse, mielellään koodattaisiin ja jatkokehitetäisiin sitä niin aktiivisesti, koska minä nyt en tiedä, oliko ne tulossa tai onko niihin menossa, mutta just sekin, että kun näiden kaikkien nykyisten kauppapaikkojen käytettävyys on pelkästään niin käyttöliittymän tasolla, ihan mm. mittari sanoo perseestä. <laughs> Ja siis niin toikin, että kun rupesin miettimään, että kun niissä kaikissa on jotakin hyvää, mutta kun ne yksinään ei niin toimi. Esimerkiksi se no torissa, siellä kun se voi tehdä käyttäjä käyttäjän perä, että siellä tavallaan ei millään tavalla niin tiedä sitä muuta kuin lue se, että se on liittynyt joskus elokuussa viime vuonna. Että niin kuin sitä, että miten sillä on ne kaupat sujunut, toisin kuin esimerkiksi Huuton, että siellä on tosi hyvä se arviointisysteemi, mutta sitten toisaalta sielläkin on se, että minulla on jäänyt monet kaupat sen takia tekemättä, koska siellä myyjä voi päättää sen, että pitää olla arvioita sillä ostajalla, että se niin kun tekee ne kaupat, mikä minusta nyt on taas vähän, okei okay, ymmärrän taas logiikan, mutta miten minä voin koskaan tehdä niitä kauppoja, mm. jos tuota, mien en voi tehdä sitä ensimmäistäkään. On tämä on että menet töihin, että saat kokemukset tyyppinen loopi, mm. mutta että kun näitä palasia kun yhdistelisi, että se olisi se, tosissaan se vahva tunnistautuminen, että se tiedät, että sä teet sen jonkun tietyn ihmisen kanssa, tai vaikka yrityksen, en tiedä, onko yrityksille vahvaa tunnistautumista, mutta... Toki, että on rakennettavissa varmasti tämmöistäkin kyllä. Mm. Mutta kuitenkin, että sä tietäisit, että se ihminen on se, se ihminen, se antaa sinun niin kuin ne oikeat maksutiedot, eikä niinku voi hävitä sen maksamisen jälkeen. Ja niin tällaista pientä mukavaa. Ja sitten just tuossa torissakin, taas niin kuin pyörin tämän koira -aiheen ympärillä tosi paljon, mutta sit, niinku se on se kategoria, mitä me yleensä seuraa ihan vahvin vuoksi, niin että kun sielläkin yritetään niinku suitsia sitä pentutehtailua niin ajatellaan sitä eläimen hyvinvointia, mutta sitten samaan aikaan sielläkin on sellainen niinku Yleisesti tai mikä nyt on yleisesti ottaen tiedossa oleva, kyllä on paljon ihmisiä, jotka ei tiedä, sellainen ihminen, joka tuo ne koirat, mitä se myy, mitä se myy jatkuvasti, virosta mm. Ja miltä tämä nyt kuulostaa, jos se käyt virosta koko ajan pentuja, myyt koko ajan pentuja torissa, mitä se mahdollisesti on mm. Mitä tori yrittää estää, niin kuin muita myyjiä tekemästä, niin tämä on vähän että aha siis se, että sitten että kun on niitä ongelmia ja sitten tuntuu, että se ratkaisu siihen on semmoinen, että sillä jotenkin saa kiinni sitten niitä ns. ilmiselviä tapauksia, mikä niinku ihminen hmm. ymmärtää heti, että tässä sitä nyt niin tehdään, mutta niin. sitä, että se on meidän me mukainen niin se on ihan ok. Niin, että keksitään, nyt en ole suoraan, niin kuin... no ehkä niin kuin tavallaan tämä koirarekisterin idea, siinä aikaan vähennetään pentutehtailua, mutta Joo, okei, ideana hyvä tällainen yhdistetty rekisteri, mutta se ei, sekään ei palvele niitä ihmisiä, jotka on tähänkin asti rekisteröinyt ne koirat ja rokottaneet ne koirat. Että kun, kunnolliset ihmiset on tehnyt on jo aina ilman sitä niin valtion rekisteriä. Se uusi rekisteri ei vieläkään saa niitä ihmisiä, jotka niin kuin ostelee niitä kotikoireja, joita ei tarvi rekisteröidä ja rokottaa ja kaikkea muuta. Niin ne ei kiinnostu siitä hommasta vieläkään. Se on vain lisäkulu niille ihmisille, jotka se on vain tehnyt aina. Ja just se tuokin, että se tuntuu vähän niin kuin siltä, että on... Niin kuin tulee suunnilleen se olo, että me itse vertaa aina vähän kaikkea niin kuin World of Warcraftin niin kuin tähän, että joku, joku hahmo, luokka tai asia niin kuin toimii väärin ja sitten vähän niin kuin, että siihen tehdään joku ihan ihme ratkaisu, mikä ei ratkaise sitä ongelmaa. Hmm. Että on joku, että hei, että roguet on liian vahvoja pvpssä, niin nerfataan niiden miekkadamagea, jossa niin kuin pitää taustalle tietää se siis ennen vanhuudesta, että kun PvPssä käytetään dakkereita eikä miekkoja, että just niin kuin sille, että olevinnan ratkaistaan joku ongelma, ja sitten jokainen, joka ymmärtää sitä asiasta yhtään mitään, näkee jo sitä lauseen muotoilusta, että eihän tuo niin kuin, toimi yhtään. Hmm. Ja tämä nyt tietysti ehkä on se Onko tämä nyt vaikka sitä meidän itsemme selkään taputtelu, että tämä on toisaalta nimenomaan taas se, että mitä vaikka myökin tehdään, että se just on sitä, että joskus asiakas voi jo tulla meillekin, että heillä olisi tämmöinen idea ja se pitäisi toimia näin. Niin sitten se on vähän niin kuin meidänkin homma nostaa esille, että oletko se tämmöistä miettinyt. Mm. Ja sitten siltä usein tulee, että en ole. Mm. Ja näitä voi niin olla, että aina tuntuu, itse itse ehkä koiranomistani ja tiedä hävettävän vähän koko tästä koirarekisteriasiastakaan koska ei, niin kuin mikään algoritmi ei ole nähnyt tarpeelliseksi myöskään minulle ilmoittaa siitä mitään. Ja jotenkin muutenkin tuntuu just siltä, että onko se niin sellainen laastariratkaisu johonkin ongelmaan, mitä ikään kuin just ei, ei edes ole, niin kuin just tuossa suhteessa, mm. että ne, jotka se on anyway niin kuin jo tehnyt, niin ne sitten tekee se tulevaisuudessakin tuon kautta, ja on kuluja. ne, jotka jo ennen tehnyt, mm. niin eivät tee tulevaisuudessakaan, niillä on ihan samalla tavalla, onko se nyt sana sitten kierrettävissä se. Niin. En tiedä meilläkin varmaan, jossa on Trellossa periaatteessa koiran rekisteri speksattuna ja varmaan ehkä joskus kolme vuotta sitten. Miten hmm. se tavallaan palvelisi myös niitä käyttäjiä, eikä pelkästään niitä, jotka kerää tietoa siitä valtiolle, kuinka monta koiraa sinulla on. Hmm. Itse asiassa sitä jos miettii, niin se on itse asiassa speksattu kahdeksan vuotta okay, sitten, no jolloin se on ollut se, aika pitkään tuolla yllä. Eli todella se oli niin kuin, itse asiassa ensimmäisiä tuoteideoita, mitä hmm. oli koodarsilla. että hei tämmöinenhän hmm. olisi hyvä. Ja niin kuin, että niin tänä päivänäkään sitä ei mm. vielä niin ole ainakaan semmoisessa muodossa, just niin kuin kuvasitkin, niin kuin se meidän idea oli, että se ei ole vain niin asioista, mihin on pakko ilmoittaa, vaan siitä olisi oikeasti sille rekisteröijälle myös hyötyä, mm. että se oli niin kuin ihan isompi palvelu, mm. joka nyt ihan asiakseen sitä en niin liikaa sillä huutelee, että jos me nyt jostakin löydetään joku, joka haluaa, että kooderissa ratkaiskaa kaikki Suomen koiraongelmat, tuossa mm. rahaa, niin se on kuitenkin, kymppitonneella tehtävissä sekin, että ratkaistaan kaikki mm. koiriin liittyvät ongelmat Suomessa. Mm. Jep. Hyvä tuos... No itse asiassa <laughs> nyt menee tavallaan, no siis hyvin tähän kategoriaan, kun se, että niin koira-ihmiset toivovat tällaista, että kun Kennelliitollahan on huom Kennenliittoon yhdistys, se ei ole yritys, ei minkään sortin virallinen niin kun taho, niin sillä on se rekisteri ja se on hyvä, koska tämä no mikä nyt on hyvä, Siis siellä on se tieto, mitä koira-ihmiset tarvitsee siihen, että koirat voivat hyvin ja niin kuin, että koirat ovat oikein ihanasti vastuullisesti tuotettuja karvakorvia. Mm. Mutta sitten sekin on, kun se on yhdistyksen, sieltä niin se ei ole mikään tällainen niin yleinen rekisteri, että jos vaikka koira katoaa, niin se et sieltä rekisteristä sitä niin näet tai voi etsiä, tai siis niin tämä, että se on vain tietoja koirista, hmm. mutta sitten niin kuin mitä ihmiset haluaisivat, olisi se, että siellä olisi se tuota, kaikille koirille niin tasa-arvoinen tällainen, että se, että jos on rotukoira tässä karatu, että ne on samanarvoisina siellä, hmm. että sillä olisi se koiran terveystiedot, olisiko vaikka teillä voisi kaikki vain kahtoa sieltä lisätä sinne, ja se, että siellä voisit ilmoittaa koiran kadonneeksi varastetuksi, ja se, että tämä vois, niin kuin, niin kuin tätäkin kautta niin kuin vaikka jotakin listaa tai ilmoittaa, löydät, löysi, löydät jonkun koiraa ja tälleen, hmm. mutta niin, kun nämä asiat taas niin ei kohtaa tässä niin koirarekisterissä, mikä on tulossa, että siellä on vain se, että ilmoitat kuinka monta koiraa sinulla on ja maksat niin vaan jonkun muutaman kympin tota, suuruisen tota, summan siitä, mikä nyt taas on vähän se, että jos sinä olet vaikka safari-yrittäjä, kennel-yrittäjä, niin sulla voi olla monta kymmentä koiraa, niin se vaan muutama kymppi, mikä oikeasti oli vasta joskus joulukuussakin, että sitä summaa ei ole vielä tiedetty, kun tammikuussa julkaistaan järjestelmä. Niin, niin, niin se homma nyt ei niin kokonaisuutena taas oikein toimi. No just vähän niin kuin on sekin, että niin kuin mikä monessa palvelussa helposti ihmisillä unohtuu, niin kuin, että on se, että nyt ketäs varten tämä nyt on tehty mm. ja mitä ongelmaa tämä oikeasti yrittää ratkaista. Ja se just vaan niin kuin harmillisesti tuntuu siltä, että se niin kuin yrittää niin kuin nytten just ratkaista niin kuin jotain hyvin spesifiä ongelmaa, mikä on kirjallisesti jostain joskus löytynyt, mutta ei niin kuin mm. sitä asiaa tai sitä, niin kuin, että mitä se vähän niin kuin on oikeassa elämässä. Mm. niille koiran omistajille. Kuten vaikka tuo, että jos joku paikka on, mihin koiran voit ilmoittaa, ja jos se on virallinen paikka, niin tuntuu hirmu loogiselta, että se on sinne niin kirjattavissa just vaikka tämä, että varastettu tai kadonnut mm. tai... Ja just toki tuokin pelkästään, että mitä nyt periaatteessa vähän kuvaa siitä, että tuli mieleen niin periaatteessa koirien omaa kanta. Niin. Että se on että siellä on ne terveystiikat ja muut. Niin kun, ja etenkin sit, kun se olisi teknisesti, se ei ole edes monimutkainen toteuttaa. Mm. Se ei ole vaikea, se ei ole oikeastaan suurikkaan systeemi. Ja siitä olisi helppo tehdä todella helposti käytettävä ja tosissaan suunnilleen semmoinen, että he levitti kännykkä apiin NFC sillä piipparilla, saako suunnilleen koiran niskasta sen sirunkin piipattu vielä, että kuka tämä on ja appi mm. vaan kertoo, että tämä koira, että semmoinen pokedeksi olisi aina kätevä, se mm. sanoo sitten semmoisella robottina. No periaatteessa tuollaisia että... pokedeksiä, niitäkin saa ostettua periaatteessa kuka vaan, että miksi Ja just tämä, että kun... Niin, mietin tietää, mikä kaikki tuossa on taustalla. Etenkin kun yritän miettiä vaikka tämä kauppapaikka-asiaakin, että mitä nyt mainihit tuossa ennen nauhoittelua, ja mietin, että saapiko siitä nyt vielä kiinni muuten. Mutta kun on tuommoisia niin yleisesti... Mä en tiedä, onko se sana sitten hyväksi todettuja, mutta ainakin että yleisesti käytettyjä, yleisesti te-paikaksi Suomessa hyväksyttyjä kauppapaikkoja, ja sitten niiden niin just esimerkiksi käytettävyydessä on vaan niin, niin ilmiselviä suoraan sanottuna aukkoja, hmm. mitä ei vaan niin jostain syystä diilata. Mutta se varmaan on just siis se, että kun on vähän niin kuin se Google kautta YouTube-mentaliteetti, että minnepä muuallekaan menee, että me ei tarvitse yrittää. Hmm. tuossa torissakin jotenkin se, että siis se on yleisesti hyväksytty kauppapaikka, ja siis onhan siis, siis sinne kaikki ilmoittaa, niin kuin jos ne myy niissä jotain käytettyä, on, ei mm. nyt käytettyä, mutta silleen, että yksityishenkilönä kirppistä yli myyt. Niin, Mutta siis minusta taas, taas takaisin koiriin, mutta mm. sitten siis kun ihmiset yleisesti ottaen ilmeisesti pitää niin torja tosi huonona alustana ilmoittaa, koska se on täynnä niin kuin, huijareita, mm. mikä minusta taas on silleen, että siis tori ei ole huono paikka niin ideana. Mutta kun tavallaan kun siinä pitää ihmiselläkin olla se filteri sen myyjän suhteen sen takia, koska sillä ei ole sitä vahvaa tunnistautumista. Hmm. Se, että niin kuin ihmisillä on selkeä oletus se, että jos vaikka ostat koiran, olet nähnyt sen ilmoituksen torissa, niin se on automaattisesti olet huonompi ihminen. Ja se koira on ihan jostakin niin perunapussista, vaan takakontista nostettu sen takia, koska siellä löysit sen ilmoituksen torista. Hmm. Että myös on tavallaan kummallista, että torikin siis niiden on pakko tietää, että niillä on se maine. No, tämä on just että tämä hämärä, mitä aina mietin, että onko se todella, että jonkun tietyn kokoluokan ylityttyä, että vaikka joku taho on niin kuin kansallisen keskustelun kohteena, niin ne joko niin kuin ei oikeasti tiedä tai halua tietää niin kuin sitä just niin kuin omaa mainettaan, niin tulee mieleen vai jotenkin tämä, en tiedä miten se näkyy, näkyy ei yrittäjälle, mutta just vaikka tämä apottijärjestelmä, nämä lääkepuolen sote-kentän järjestelmät, niin vaikka että sillä apotillakin on se hyvin, nimenomaan että niillä on vähän se tietynlainen maine vähän siitä niin kuin vaikea ja että se ei toimisi, ja sitten just se, että pidetään seminaari, missä tulee yhtäkkiä joku rekkae, mikä ihmisillä herätti hämmennystä, että tuli yhtäkkiä sille, että ihmiset luuli tulleensa niin kuin johonkin rautaseen koulutuksia, ja sitten ne joutuu kuuntelemaan niin kuin suunnilleen suomiräppiä siitä aiheesta, niin sitten vähän hämmentyneitä, että porukka on siellä niin kuin puvut päällä niin kuin jossain illallispöydissä, ja sitten rupeaa kuulemaan apotti, apotti, ja... No okei, tämä nyt on vaan se esimerkki, kun tämä nousi uutissiin, kun miekkä nyt se ei edes kuullut sitä itse kappaletta, mutta just vaan niin kuin tämä lähinnä, että on jotenkin niin kuin tämmöisiä... Tiedä, onko se sana niin kuin myöskään niin kuin tone deaf, mutta jotenkin niin kuin niitä semmoisia, että aina tuntuu, että miten se on mahdollista, että tuommoiset tietyn kokoiset firmat, niin kuin, ne ei vähän niin tiedä, mikä se heidän brändinsä on. Vaikka mm. on niin kuin, termin mukaan, mitä sinusta puhutaan selkäsi takana. Eli niin kuin, että ihminen ei saa päättää brändiään, brändi on se, mitä vaan niin kuin, sanotaan. Mm. Se tuntuu aika monessa, etenkin niin kuin, kauppapaikassa tai niin kuin, yleisessä isossa alustassa. Että, niin kuin... no sanotaanko, että kirjaimellisesti ainoa, mikä on ikinä tullut vastaan, niin on Duolingo, joka niin kuin, oikeasti oikein nojaa siihen, että mikä se heidän mainensa on. Ei internet-ihmisille tiedoksi, että ne ovat niin kuin Duolingon ilmoitukset, eli tämmöinen kielenopiskeluappi, niin ne on niin kuin joskus todettavissa jopa vähän uhkaaviksi tai aggressiivisiksi, että se vähän niin kuin ilmoittaa sille, että sano ei espanjaksi tai puukotaan sinua tyyppisesti. Ja sitten ne niin kuin on ihan markkinoinnissa se on ollut niin nähdä, että se tuli toki viiveellä. Mutta viimeiset pari vuotta että ne itse on niinku nojannut siihen siinä markkinoinnissa ja se on huvittavaa, että todella se niinku virallinen tili-tyyli niinku laittaa postauksen, missä se Duolingo-lintu on niinku puukko kädessä jossain ovella sillä, että say no in Spanish three times, mm -hmm. että, että ne niinku tietää, mikä se on se heidän mainensa ja nojaa siihen ja mm -hmm. vaikka se on ehkä vähän aggressiivinen, niin ei se mun mielestä ole niinku missään nimessä negatiivinen heistä, vaan se vaan on vähän niinku se juttu, miten se vaan on muotoutunut siinä. Mm -hmm. Niin. Jos tässä niin kuin yleisenä ohjeen nuorena niin kuin voi niin kuin sanoa, että siis, täs siis niin kuin mikä tässä nyt teemana ehkä on se, että kun niitä ongelmia yritetään ratkaista jollakin asialla, mikä siis oikeasti ei niin ole <laughs> vähän niin kuin, että haluat tuota, estää ihmisiä kävelemästä tällä polulla. Siellä laitat siihen polulle portin. Niin siellä ei ole aitoja. Se on vähän niin se, niin mikä näissä minusta niin on se ongelmanratkaisu ja niin ratkaisu on niin kuin kaikkeen oikeastaan. Tänne niin kun ei ratkaisu, vaan siis sellainen niin toteutustapa ehkäpä. Mm. on Justi se, tuota, sitten vaikka niin kuin, onko se niin nettimarkkina, että eikö nettimarkkina ole just osa sitä nettimotoa, siis tämä... Kai, ei sano mitään no, nimenä itselle, mutta... Kun just näissä, varsinkin näissä koiran myynti, mutta myös tässä oli ehkä selkeästi joku siis buumi, jossa vaiheessa varmaan niin kuin tämän koronan myötä tuli, että kun niitä koiranpentuja alettiin vaan teettämään ja tarjoamaan, että koska ihmiset osti niitä, mm. niin niiden ratkaisuhan olisi kanssa ollut se, tai siis oli se, että niiden sivustolla ei enää saa myydä eläimiä, mm. niin kuin mitään eläimiä. Niin poistaako se taas ongelmaa se, että he poistaa sen, tota, Mahdollisuuden tehdä sitä siellä. Mutta tuossakin olisi voinut olla taas ratkaisu se, että tehdään se vahva tunnistautuminen tai tiukennetaan jollakin tapaa sitä tai valvotaan sitä kaupankäyntiä jollakin järkevällä tavalla. Mm. Tai vähän niin kuin se, että kielletään viina. Kukaan ei ole viinaa. Mm. Mitenkäs hyvin se onnistui silloin aikanaan? Tosiaan. Mm. Ja tietysti monellehan se on ihan hirmu rasittavaa, että minä olin koodersimikka tällä kertaa mietinnässä, että kuinka ainakin koiriin liittyvästä internethankintaelämästä voisi saada myös vähän helpompaa ja ehkä sitä nyt, että miettikään nyt te itsekin sitä, etenkin jos olette yrityksiä tai yrittäjiä tai vaikka ihan työntekijöitäkin, niin ja olette huomannut jotain outoutta, niin menkää vaikka sinne esihenkilölle tai suoraan pomolle sanomaan, että Otsi muuten tietoinen, että meillä on tämmöinen maine, että välillä tuntuu, että työ ette tiedä. Mm. Ja toki eihän minäkään tiedä välttämättä, mitä Codersista hirveästi tuolla huuellaan muuten kuin mitä aina sitten kuulee joskus niinku tutun, tutun, tutun kautta tai tulee suoraan joku kommentti, että en voi itsekään sanoa, että Coderskaan tässä on täydellinen, mutta mm. silti sen verran, että uskallan huudella, että porukka saattaa joskus tietää, että Codersin mika on välillä niin kuin duolingolintu, että se tulee sitten tulee sanomaan voimakkaasti koodaamisesta tai jaksamisesta tai muusta. Ja joo, somessa mie on tekenkae ja ei voi oikeastaan muita viimeisiä sanoja kuin että ennen kuin teet, niin kannattaa miettiä, ja jos tarvit miettiä, missä apuja se liittyy vaikka tämmöiseen jonkun alustan pystyyn pistämiseen, niin me olemme käytettävissä. Vahva tunnistautuminen mm. ja muut rajapinat on meille hyvin tuttuja. Jep. Mm. Että jos niin kun koet nyt olevasi te-henkilö pyörittämään tällaista Suomen parasta yksityishenkilöiden kauppa-alustaa, niin kyllä me varmasti tehdään. Hmm. Kuka sie olit? Niin, ja mie oli koudarsin oona taas pitkästä aikaa täällä, ja kyllä. Oliko, onko someja tai muita, missä haluat Tähän on melkein unohtunut ihan systeemistä, niin, että löytä, löytää tuota Instagramin puolelta, että valitettavasti on nyt uusi elämän sivu johtanut siihen, että hyvin huonosti oikeasti löytää enää mistään mitä näitä nyt on. Niin. Nyt minä unohdin sen nimenkin, saan siis apua tämä, mistä ostetaan pelejä. Nyt olen kuollut sisältä. Steamikö Steam. <laughs> <laughs> no niin, se on, aika on koittanut ah, höyryn. Nyt, Voi ei. Ja varmaan se, että nyt sitten työ, työelämään palaavana, niin ehkä mahdollisesti LinkedInissä nyt ihan sika-aktiivinen sitten ja näin, mm. että sieltä löytyy sitten nimellä. Ja. Kyllä, siellä koitin vähän aktivoitua taas näin työ alkaessa. Ja näilläpä evväällä, että tosiaan mitä nyt kuuntelit, niin risu aita mitä vattua. Podcasti, digitoimistokooders täällä taustalla, Joensuussa tällä hetkellä tuo pääkallopaikka, mutta etäkoodariakin löytyy ja olla ihan hirmuketteriä ja akileja. Ja podi löytyy sitten kuitenkin Spotifysta ja iTunesista ja Google Podcastista ja näistä muista kaikkiaan itseään kunnioittavista podialustoista äänen kanssa ja kuvan kanssa oikein okay, YouTubessa saattoi ehkä koiratkin vilahtaa täällä jaksossa, meidän toimistokoirat, joka ehkä voi kuulijoille olla hyvä tieto, että täällä on aika paljon koiraihmissi myös meillä, niin siihen saattoi liittyä, että oli vähän koiramaisia ehkä tässä esimerkit ja aiheetkin, koska parhaat aiheet ja kokemukset tulee elävästä elämästä. elämästä. Öö, uusi podcasti tulee joka vatun tiistai, halusit tai et, ja ensi tiistaina tulee kanssa uusi jakso, nyt oli tämmöinen jakso, kassella mitä sitten ensi kerralla tapahtuu, mutta tältä kerralta heipä hei voit silti korvata tästä podcastista koirasanan vaikka kissalle ja aihe on silti kunnollinen ja hyvä.